14.38 ja siitä sitten vielä kirikierros 14.45. Kovasti kirimällä voi siellä Hyvä Teemu. päästä. Kuulossa Ikaalisten Samuli. Hyvä Jarkko. Samuli on näitä nuoria lupauksia, joka kilpaili juuri Eskilstunassa nuorten 19-vuotiaiden EM-kisoissa. Se kisa jäi karsintaan, mutta 20 sija reippaasti 17 metrin päälle kantaneella työnnöllä, oliko 17. Hyvä Markko. Nyt on miesten kuula siellä sitten. Järvenpäällä viimeinen 200 metriä, katsotaan Samulin tulos 15 ja onko se 92, sehän on kaverin ennätys, onneksi olkoon Samuli heti ensimmäisellä. Uusi ennätys, 4 senttiä enemmän kuin talvella hallissa ja parikymmentä senttiä siitä kesän tulokset. Ja Järvenpäälle tiukat aplodit siinä sitten 13.14.40 on eli 14.45 tuntumaan Jarkko juoksee soolossa. 14.46 noin epävirallinen aika. Teemu Visala jäi kierroksen. Hyvä Teemu. Siis Jarkko Järvenpään solojuoksu voittoaika 14.46.42. Tässä Hyvä Vaitsa. osallistuja Forssan Selaman Astrid Snell lähdössä sitten viimeisiä kierroksia kohti. Onko vielä 2 ilmeisesti, kuinka päin se Jaska siellä sitten pitää luku. Kisan 2 on tulossa nyt etusuorana alkuun.